Tänään Markkinointiperunassa vuorossa on battle, jossa vastakkain ovat videopodcast ja äänipodcast, eli yhdessä kulmassa video ja ääni ja toisessa pelkkä ääni. Tämä on Aallon Median Markkinointiperuna ja minä olen Jukka Aalo. Oppaanamme tänään on videotuotantoyrittäjä ja podcastaja Teemu Myöhänen Karma Medialta. Tervetuloa Teemu. Moikka. Kiitos paljon. Kuka on Teemu Myöhänen ja miten päädyt videopodcastien pariin? Teemu Myöhänen on tämmöinen, voisi sanoa, moni-innostuja. Alun perin Kuopiosta kotoisin ja tällä hetkellä vaikutan Helsingissä ja 6 vuotta toiminut nyt yrittäjänä videotuotannon ja median parissa. Ja omaa podcastia Meininkipaja nimellä tehnyt nyt tässä 2-3 vuotta myös. Mielenkiintoisen asioiden äärellä. Minä aina innostun. Suurimmasta osasta näitä jaksoja minä innostun valtavasti. Tänään minä innostun 10x, koska aiheena on tietenkin podcastit ja erityisesti sitten se, että kun päätetään sitä, että mennäänkö sinne videopuolelle, tehdäänkö ikään kuin isompi produktio vai otetaanko se ääni, otetaanko totuutena se podcastin ydin, eli se vain ääni riittää niin kuin televisiossa joskus. No, mutta käsitellään tätä, mutta lähdetään liikkeelle siitä tilanteesta. Erityisesti siitä kantilta, että kun yritys miettii siellä nyt, että no hei, podcastit, nehän ovat olleet kuuma juttuja pitemmän aikaa, meillä on paljon hyvää asiaa, pitäisikö meidän laittaa omaa podcast pystyyn, niin maalaisitko vähän sitä kuvaa, että no miltä se erityisesti yrityksen näkökulmasta näyttää silloin, kun se podcast-homma toimii? No podcasthan on oikeastaan siitä hyvä formaatti, että verrattuna esimerkiksi tällaisiin niin kuin tietoiskuvideoihin, mitä esimerkiksi perinteisessä videotuotannossa tehdään paljon, missä niin kuin lyhyen aikaan pitää saada hyvin tiiviisti selitettyä se asia ja tavallaan se arvo, mitä niin kuin tuodaan. Mutta podcastissa on se hyvä puoli, että kun se on enemmän semmoista rentoa keskustelua ja siinä on niin kuin enemmän aikaa ylipäätään kaikkeen siihen. Se on niin kuin pidemmän formaatin sisältöä muutenkin. Niin sitten siinä pystyy tuomaan esimerkiksi tällaisia asiakaskeissejä ihan eri tavalla ilman, että ne tuntuu liian myynniltä. Että podcastit kuitenkin jakaantuu niin sanotusti asiantuntija- tai tietopohjaisiin podeihin ja sitten viihteellisiin podeihin, mutta niin kuin yrityspuolella on myös mahdollista niin kuin yhdistää näitä, että ne ei ole mustavalkoisia asioita myöskään. Niin siinä mielessä tavallaan podcast on ehkä perinteiseen videotuotantoon verrattuna vähän rennompi media, koska siinä pystyy tuomaan vähän viihteellisemmin ja rennommin sitä omaa asiantuntijuutta. Ja ehkä pääsee tutustumaan myös tavallaan se ihmiseen sen yrityksen takana. Niin, podcastit kuulostaa semmoista aika arvolliselta formaatilta siinä mielessä. Saa olla oma itsensä ja jos ihmisiä se kiinnostaa, niin se on hyvä. No entä sitten business-puolelta siitä, että minkälaisia business-vaikutuksia siinä voi olla nimenomaan tämmöisen long-formaatin kannalta? No mä itse kokisin, että varsinkin jos nyt lähdetään miettimään tälleen niin kuin videollinen podcast, niin siinähän niin kuin hyvä puoli on se, että kun tuodaan se ihminen siellä yrityksen takana, niin sähän annat ensivaikutelman jo sitä ihmisestä, joka tarkoittaa sitä, että koska kuitenkin yleensä firmat haluaa pitää usein palaverin ennen esimerkiksi yhteistyön aloittamista, jotta päästään tutustumaan niihin ihmisiin ja nähdään, että onko nämä meidän tyylisiä ihmisiä ja kohtaako arvot ja niin sen tyylisiä asioita, niin sitten kun sä näet, kun ihminen puhuu ja keskustelee, niin sehän antaa ihmisestä jo ensivaikutelman tavallaan ennen sitä kohtaamista. Niin siinä mielessä niin kuin podcastin käyttäminen markkinoinnissa ja tavallaan yrityksen henkilöstön esiin tuomisessa, niin säästää myös konkreettisesti aikaa ja sitä kautta rahaa siinä, että tavallaan ei tarvitse pitää välttämättä tapaamisia ihan vaan sen tutustumisen takia, koska sitä ihmisestä saa kuvan jo niin kuin ennen ja pystyy itsenäisesti tavallaan tutustumaan niihin ihmisiin sen yrityksen takana. Ja kyllä minulla ainakin on monta semmoista podcastia. Minä kuvittelen tuntevani heidät, koska minä olen kohta 10 vuotta kuunnellut heidän podcastiaan ja sitten jos näkisin heidät, niin menisin juttelemaan niin kuin vanhalle kaverille. Että kyllähän siinä semmoinen parasosiaalinen suhde syntyy. No, kerrotaan vielä, bisneksessä juuri se tunnettuus, toisaalta semmoinen, mikä se on se amerikkalainen sanonta siitä, että bisnestä tehdään sellaisten ihmisten kanssa, jotka know, like and trust, eli tietää, tykkää ja luottaa, niin ainakin podi siihen auttaa. No maalataan sitten myös se Leijonakuninkaan se varjoisa laakso siellä, että kun kaikki meneekin pieleen, että laitetaan se podcasti pystyyn
laitetaan hullut tuotannot, saadaan sisäinen buy-in ja sitten sitä kuuntelee 3 ihmistä. Vai onko vielä, minkälainen tämä niin kuin worst case scenario sinun näkökulmasta on? No podcastissahan niin kuin oikeastaan kaikissa tuotannoissa, mikä liittyy mediaan ja muutenkin, niin suunnitteluhan on niin kuin tärkein puoli siinä, että tuossa sanotaan 4 vuotta sitten epidemia- ja pandemia-aikaan, kun podcastit alkoi yleistyä, niin silloinhan kaikki aloitti podcastin, ihan sama oliko kyseessä firma vai niin kuin joku ihan tavan kuluttaja-ihminen. Podcastit räjähti silleen aika suoraan ja kaikki, koska se asiantuntijuus on siitä jännä juttu, että kun sä näet, kun joku taitava ihminen tekee jotain, niin se näyttää helpolta. Ja sit sä vaan, no kun noihan vaan puhuu tuolla, niin sit mäkin voin vaan puhua. Mutta sit jos mietitään, että lähdetään tekemään niin kuin parhaillaan 10 000 euroilla niin kuin tuotantokausi videopodcastia ja sitten tavallaan se sisältöhän on kuitenkin se, mikä siinä niin kuin ratkaisee. Koska vaikka olisi miten hienot niin kuin puitteet ja valot ja ääni ja kalusto, niin tavallaan jos se sisältö ei ole mistään kotoisin, niin ei kukaan jaksa katsoa sellaista. Niin siinä mielessähän se, että jos mä sanoisin, että jos se esituotanto ei ole tehty kunnolla ja siinä podissa ei ole niin kuin sisältöä, niin se on ehkä sellainen, niin kuin, että ei silloin kukaan jaksa sitä niin kuin kuunnella. Mutta sitten taas ehkä vielä päinvastainen esimerkki taas, että sit jos sanotaan, että se sisältö on hyvää ja kiinnostavat ihmiset on sitä tekemässä, niin silloinhan se riittää, että se on vaikka puhelimella äänitetty. Että loppujen lopuksi sisältö ratkaisee niin kuin mediassa yleensä. Joo, kyllä minä olen samalla linjalla, että torttua ei voi kuortaa. Niin. Siis, no sitten tulee mieleen myös tämmöinen ajallinen aspekti siinä mielessä sitten, että ehkä minun viestini sellaisille yrityksille, ihmisille, jotka ovat omaa podia miettimässä, niin on se, että siihen kannattaa ja on ikään kuin pakkokin joksikin aikaa sitoutua myös sen tekemiseen. Kyllä. Että välttämättä ensimmäisten viikkojen tai kuukausienkaan jälkeen ei voida laittaa ruksia päälle siinä mielessä, että ollaanko me nyt löydetty, vaan se vaatii sitten kokeilua erityisesti sen podin jakelun osalta. Ja siitä jakelustakin puhutaan tänään siinä mielessä, että kun on se videoaspekti, niin se jakeluhan on tietenkin helpompaa. No sitten kun mennään sinne nurkkahuoneeseen tai sinne palaverihuoneeseen, jossa mietitään sitä, että laitetaanko me se podcast pystyyn, niin hahmotellaan ensin vähän sitä, että mitkä perusasiat täytyy suunnilleen päättää sitä podcastista, ennen kuin päästään edes hahmottamaan se, että onko se ääntä, onko se videota. Niin. Tietenkin tämmöiset asiat niin kuin podcastin nimi, mikä se formaatti on, niin mitä tämmöisiä ikään kuin peruspäätöksiä podcastin aloittamisessa on? No varmaan oleellisimpia ehkä just myös liittyen tuohon niin kuin aikatauluttamiseen ja siihen just, koska podcast on kuitenkin pitkän tähtäimen formaatti ja se usein vaatii niin kuin kymmeniä, ellei jopa niin kuin satoja jaksoja ennen kuin se lähtee oikeasti isosti rullaamaan ja saavuttaa ihmisten tietoisuuden, niin tärkeintä on ehkä miettiä, että minkälaisella aikataululla sitä halutaan tehdä, koska vaikka on paljon vaikuttajia esimerkiksi, millä on jo iso brändi ja heillä on vapaampi aikataulu, he saattaa julkaista sitä kerran viikkoon, mutta sitten jos yritys haluaa lähteä tekemään podia, niin tärkeämpää kuin se, että niitä jaksoja tulee paljon, on se, että se on niin kuin säännöllistä. Et pitää valita sellainen aikataulu, mihin on mahdollista sitoutua. Eli mieluummin vaikka kerran kuussa niin kuin 12 kuukauden ajan, kun se, että julkaistaan ensin 4 jaksoa putkeen kerran viikkoon ja sitten on kuukausitaukoa. Koska sitten jos ihminen niin kuin huomaa, että hei, tätä jaksoa ja sitten se tahti ei pysy yllä, niin sitten se ihmisen mielenkiinto häviää ja sitten se myös laskee sitä luottamusta. Et mieluummin harvemmin, mutta säännöllisesti on parempi kuin se, että tiuhaan tahtiin, mutta epäsäännöllisesti. Ja toinen juttu on ehkä sitten myös se, että mikä se kohderyhmä on, eli esimerkiksi halutaanko niin kuin tuoda esimerkiksi niitä ihmisiä sen firman takana, halutaanko tuoda sitä omaa asiantuntijoita, toki näin niin kuin tarvii, että pitää valita vain yksi, mutta tavallaan, että halutaanko tuoda enemmän niitä ihmisiä, halutaanko tuoda siitä firmasta jotain uutta puolta, halutaanko mahdollisesti hankkia uusia asiakkaita vai kouluttaa nykyisiä. Et ehkä niin kuin tämmöinen, että mihin tarkoitukseen se podcast tulee, koska myös tavallaan tuohon worst case skenaarioon liittyen vielä, niin se on ehkä semmoinen ongelma, mikä monilla podeilla tulee jossain vaiheessa, niin on se, että jos sä et suoraan tuo jotain arvoa kuulijalle tai katsojalle, niin se
tavallaan sä kilpailet kuitenkin maailman isoimpien podcastien kanssa koko ajan. Ja mun mielestä on tärkeää niin kuin miettiä, että mitä sä tuot semmoista, mitä muut ei tuo. Koska sama juttu kuin ylipäätään medioiden kanssa, että minkä takia jonkun pitäisi valita sut sen sijaan, että ne valitsee jonkun, joka on vuosia tehnyt niin kuin johtavana tekijänä jotain. Koska ihmisellä on kuitenkin nykyään vapaa-aika on niin rajattua, ja varsinkin tuolla niin kuin business-puolella, että jos sä lähdet vähän niin kuin kouluttautumaan kuuntelemalla business-podeja, niin et sä halua kuunnella vaan semmoista niin kuin höpöttelyä, vaan sitä pitää saada jotain irti. Niin se on ehkä niin kuin tärkeää, että mitä arvoa me tuuaan kuulijalle. Ja nyt lähdetään niin ikään kuin sieltä ydinasioista liikkeelle ja minä nyökkäilen tässä, että no totta kai näinhän se on, mutta sitten kun menen arkeeni tekemään asioita, niin minähän unohdan nuo hyvin nopeasti. Kyllä. Ja uskon, että yritykselläkin sitten unohtuu. Tai se, jotenkin se unohtuu ja vielä tuo siitä, että kenen kanssa sitä oikeasti kilpaillaan. Niin minusta tuntuu, että minä olen ihan vasta sanotaanko vaikka vuoden aikana ymmärtänyt sen, että se on aivan totta, että siellä YouTubessa, kun se algoritmi jotakin videota suosittelee tai ei suosittele, niin siellä on tosiaan ne kaikki muutkin videot, mitä siellä YouTubessa on. Ja sitten senkin lisäksi, että ihminen päättää, että katsoako se Netflixiä, lukeeko se kirjaa, käykö se lenkillä. Nimenomaan. Eli sitä ajasta kilpailee kaikki muu tekeminen ja sitten vielä siellä alustalla kilpailee kaikki muu sisältö. Niin siltä kantilta se tiukka konsepti, arvon tuotto ja ylipäätään semmoinen tietty, varmaan juuri se jatkuvuus, ne on minun näkökulmasta todella tärkeää. Ja tuossa ehkä haluan tavallaan tuoda vielä sitä, ja mä oon itse oppinut tämän tässä ehkä viimeisen vuoden aikana, että kun helposti lähtee nimenomaan vertaamaan itseensä, että okei, meillä on uusi podi, ja sitten toi meidän tuttu firmakin tekee podia, niin helposti ajattelee, että no mehän nyt kilpaillaan näiden kanssa. Ja nyt tavallaan, että jos meillä on nyt vähän paremmin suunniteltu tämä ja tässä on parempi tuotanto ja näin, niin sittenhän me mennään niistä ohi. Niin se voi olla, että te olette parempi kuin ne, mutta sitten jos te lähdette kilpailemaan niin kuin vaikka Podimon isoimpien podien kanssa tai YouTubessa niin kuin maailman isoimpien podien kanssa, niin se pitää aina niin kuin miettiä, että sun pitää niin kuin asettaa se rima sinne, että se ei riitä, että sä oot nyt parempi kuin sun kaveri, koska se voi olla, että sun kaverikaan on niin kuin, että kukaan ei kuuntele sitä podia, niin se ei riitä, että sä voitat sen, jos siihen pistetään kuitenkin ehkä kymmeniäkin tuhansia euroja rahaa, vaan pitää niin kuin miettiä pitkällä tähtäimellä. Ja sen takia on niin kuin tärkeää miettiä myös se niin kuin aikataulutus ja miten säännöllisesti sitä julkaistaan, että mieluummin toisaalta tekee ehkä esimerkiksi kerran kuussa laadukkaasti, kuin se, että julkaistaan joka viikko vaan jotain. No mennään sitten tutkiskelemaan sitä ääni versus video tematiikkaa. Ja voin pohjustaa sillä mielessä, että minä olen ollut pitkään ikään kuin tällainen vain ääni-ihminen. Me ollaan tehty kertojen ääni-podcastia vuodesta 2018, nyt markkinointiperuna puolisen vuotta. Ja minä olen lähtenyt siitä, että se on minulle helpompaa. Kaikki suunnittelu, editti, kuuntelu. Mä itse kuuntelen hirveästi pelkästään äänenä käytännössä. Minä olen luottanut siihen, että näin se vain on. Mutta sitten eletään kuitenkin huhtikuun loppua 2024 ja tässä me vain ollaan markkinointiperunaakin tekemässä nimenomaan videolla ja tulee myös YouTubeen. Että minä olen joutunut sen itsestäni huomaamaan, että näin se vain on, että se video minun osaltani on parempi. No, minkälainen sinulla on se yleiskäsitys tästä tematiikasta on ääni, pelkkä ääni vai ääni plus video? Kummalle vaaka kääntyy sinun kokemuksen mukaan? No mä itse kulutan tosi paljon niin kuin visuaalista sisältöä esimerkiksi. Mä tosi paljon opiskelen YouTubesta kaikkea ja toki Spotifysta myös jonkun verran, mutta jos se löytyy niin kuin kuvan kanssa, niin se on mulle miellyttävämpi ja tavallaan ei edes sen takia, että mä koko ajan välttämättä katsoisin sitä videoa, mutta jos mä haluan katsoa, niin se on se mahdollisuus siinä. Nykyään Spotifyhinkin on mahdollista lisätä video, mikä kertoo siitä, että ne videopodcastit on yleistymässä, koska ne lähtee, Spotify haluaa taas kilpailla YouTuben kanssa. Mutta tavallaan eniten sitten se ero ehkä korostuukin siinä, että mistä myöhemmin puhutaan vielä siitä jakelusta, että esimerkiksi sä pystyt tekemään sitä jaksosta klippejä esimerkiksi TikTokiin, Instagramiin. Facebook Reels on myös sellainen, mistä mä yllätyin tosi paljon, miten laajan niin kun leviikin siellä saa niin kun ihan ilmaiseksi pistämättä siihen edes mainosrahaa, mutta myös tavallaan se, että videopodcastissa
pystyy myös tuomaan semmoisia visuaalisia juttuja, niin kuin linkkejä tai nimiä tai upottaa sinne videoita tai esimerkiksi miettii tällaista niin kuin kaupallisia yhteistyötä, sponsoriyhteistyötä, millä rahoitetaan sitä podia, niin sinne pystyy tuomaan semmoisia, esimerkiksi jos nyt sanotaan, että otetaan kaupallinen yhteistyö vaikka jonkun vaatemerkin kanssa, niin onhan se ihan eri juttu, että sanotaan, että jos on 2 hostia, meillä olisi vaikka molemmilla jonkun tietyn brändin hupparit päällä, niin onhan se ihan eri juttu, että ne näkyy koko sen jaksoajan varsinkin siellä lähikuvissa ja klipeissä verrattuna siihen, että joo, no Adidas on nyt sponsorina tässä. Se mainitaan kerran ja sitten se on siinä. Että sehän on semmoista visuaalista niin kuin, tavallaan no jonkin tason social proofia ehkä, että nämä ihmiset oikeasti käyttää näitä vaatteita. Tai mikä se sponsoriyhteistyö onkaan, mutta tavallaan, että se video mahdollistaa myös enemmän vielä sen, että sinne sitä kautta voi niin kuin hankkia niitä sponsoriyhteistyötä helpommin, koska siinä on tavallaan se kuva on myös yksi taso lisää. Ja monestihan niin kuin, esimerkiksi jos mietitään, että yritys tekee omaa podcastia, niin alkuun ja loppuun voi laittaa oman logon. Ja sehän kertoo jo tavallaan, että jos se nyt sattuu siellä feedissä jonkun vastaan, niin sitten se logo kuitenkin jää jo mieleen ja tavoittaa enemmän ihmisiä verrattuna siihen, että siellä että Spotifyssa ehkä enemmän sun pitää tietää, mitä sä haet, mutta YouTubessa sitten esimerkiksi niin, tai TikTokissa tai missä vaan, niin todennäköisemmin se tavoittaa uusia ihmisiä silleen satunnaisesti, ja sitten jos siellä alussa esimerkiksi on logo, niin voi olla, että okei, mikäs tämä on? Sitten se voi olla, että se jää mieleen, ja sitten kun se firma tulee vastaan jossain mainoksessa, niin sitten sä tartutkin siihen helpommin. Ja se on myös niinku tämmöistä niinku brändimielikuvan luomista samalla. Joo, ehdottomasti. Ja minä kuvittelen, että me ihmiset ollaan aika huonoja ymmärtämään se, että kuinka paljon meihin vaikuttaa tämmöiset asiat, niin kuin vaikka joku toistuva visuaalinen elementti, joka meille piirtyy verkkokalvoon. No, käydään läpi tätä video versus ääni osiota siltä kantilta, että no minä nyt oletan näin, että videopodcastin tekeminen on kuitenkin intensiivisempää, resurssi-intensiivisempää kuin äänipodcastin tekeminen, niin käydään läpi niitä alaelementtejä, että no mistä se tulee se. Lähdetään liikkeelle vaikka tämmöisestä aika perinteisestä välineistöstä. Niin hahmottalisitko vähän sitä, että no, sanotaanko tämmöinen niin kuin perushyvä podcast-setti, jolla vaikka joku yritys saattaisi lähteä, PK-yritys ei nyt ihan hirveätä budjettia ole, mutta lähtisi tekemään semmoinen niin kuin perushyvä setti, niin mitä välineistöä siihen ääneen tarvii ja toisaalta taas mitä välineistöä sinne videoon tarvii? No tässähän oikeastaan ensimmäisenä on tärkeää just niin kuin miettiä se, että lähdetäänkö sitä tekemään itse vai lähdetäänkö se ulkoistaa jollekin tuottajalle. Ja jos sitä haluaa lähteä tekemään itse, niin nykyäänhän sanotaan jo niin kuin uusimmissa iPhoneissa alkaa se äänenlaatu olla jo niin kuin tosi hyvä. Että tarvittaessa varsinkin, jos siinä on 1 tai 2 henkeä lähekkäin, niin se voi jo niin kuin riittää, vaikkakin toki aina parempi, jos siihen saa sit erilliset mikrofonit. Tämä on ehkä semmoinen niin kuin bare minimum, että niin kuin puhelimella. Et läppärin mikki harvoin on niin hyvä, että siitä saa, mutta puhelimen mikrofonit alkaa olla sen verran hyvät, että se on niin kuin se, millä voi niin kuin aloittaa, ja sitten siitä seuraava on ehkä sitten jonkinlaiset tämmöiset niin kuin nappimikrofonit, millä saadaan se mikki sitten lähemmäs molempia puhujia. Ja sitten oikeastaan seuraava on sitten, no just esimerkiksi joku tällainen mikrofoni, mikä sulla tai mulla on, ja siinä yleensä on hyvä sitten olla joku ulkoinen äänitin tai tietokone tai vastaava. Ja sitten oikeastaan siitä se seuraava alkaa jo olla, että sitten aletaan hommaamaan Rodecasteria tai muuta tämmöistä, niin kuin, mikä alkaa sitten maksaa jo niin kuin satoja euroja, niin se voi olla sitten taas jo, että siinä vaiheessa kannattaa ehkä jo tuotteista tai ulkoistaan niin kuin jollekin palveluntuottajalle, koska sitten jonkun pitää myös opetella käyttämään niitä laitteita, niin helpompaa on sitten, niin kuin, ja tulee loppujen lopuksi ajan kautta tulee halvemmaksi myös ajan säästön osalta halvemmaksi sitten maksaa jollekin, että joku muu tuottaa sitä. Ja toki myös tärkeää on miettiä, että missä tilassa äänitetään, että vaikka joku neukkari olisi yleisesti palavereihin hyvä, niin silti siellä voi kaikua ja muuta, ja se vaikuttaa taas ääneen, ja sitä pitää editoida enemmän, ja siinä menee taas enemmän aikaa ja mahdollisesti rahaa. Mutta että siihen on oikeastaan, siinä on moni eri tavallaan budjettiluokkiin on kyllä ratkaisuja. Eli kertauksena ääneen etenkin aivan siihen alkuun riittäisi ehkä se puhelin, iPhone. Oliko näin, että myös videota pystyisi sillä iPhone-kombinaatiolla tekemään?
Kyllä mä oon niin kuin törmännyt useampaan tekijään, mitkä on aloittanut esimerkiksi silleen, että pöydällä on niin kuin yksi iPhone äänittämässä ja sitten kauempana on toinen iPhone, joka kuvaa. Et yleensä se puhelin olisi kuitenkin hyvä olla tälleen niin kuin suht kosketusetäisyydellä, että se laatu pysyy hyvänä, mutta sanotaan, että esimerkiksi 2 puhelimella tarvittaessa pystyy aloittamaan jo, jos haluaa tehdä itse. Perinteisestihän sanotaan podcasteista, että no kuvalla ei ole niin merkittävä. Sanotaanko se kuvan pikselöityminen, vaikka olisi 360p, niin se ei haittaa, mutta kun jos ääni on huono, niin silloin ihmiset kyllä droppaa nopeasti. Minä olen sen huomannut. Kyllä. Elänyt myös ihan todeksi sen itse, eli jonkin verran niihin mikkeihin panostaisin kuitenkin myös, mutta sama myös kuitenkin siinä, että tärkeämpi on päästä alkuun ja saada niitä toistoja, kuin aluksi hommata se 10 000 studio ja vehkeet ja sitten huomata, että ei meillä tähän rahkeita. Jep. No hiukan puhuttiinkin, ja vielä nostan tuon, että yllättävän nopeaa ehkä voisin kuvitella, että useimmille yrityksille tulee se aika, että on helpompi ja järkevämpi ostaa se ulkoinen toimija siihen tekemään oikeastaan kaikkea muuta kuin paitsi ehkä sitä asiantuntijuutta ja suunnittelun ohjaamista. No puhutaan sitä ajankäytöstä ja sitä edittiajasta etenkin, tai oikeastaan koko pre-productionista ja sitten siitä nauhoituksesta ja sitten post-productionista. Niin ääni versus video, minkälaisessa mittakaavassa liikutaan siinä, että kumpi vie enemmän aikaa? No jos mä nyt otan esimerkiksi vaikka meidän oman Meininkipaja-podcastin, mitä me ollaan nyt tehty, muistaakseni 32 jaksoa tälleen nyt kuvaushetkellä, niin siinähän me joka tapauksessa me tehdään äänieditti niin kuin ensin. Eli me käsitellään se, kun me ollaan äänitetty se, otettu ne, riippuu montako vierasta on tai muuta, mutta yleensä 3 mikrofonista otettu ääni ja sitten editoitu se leikkaamatta, niin se on yleensä suht nopea homma tehdä. Toki riippuu paljonko sitä pitää leikellä tai tarviiko sieltä välistä muuttaa jotain, mutta yleensä se on aika suoraviivainen juttu. Mutta sitten kun lähdetään miettimään, että sen jälkeen se ääni pistetään ediittiohjelmaan, mihin yhdistetään esimerkiksi just meidän omassa podcastissa 3 kameraa, niin siinä taas kun sitten meidän pitää synkata ne 3 kameraa keskenään, sen jälkeen synkata ne 3 kameraa siihen ääniraitaan ja sitten alkaa leikata sitä jaksoa. Et ensin leikataan sieltä pois niin kun kaikki semmoiset, jos tulee taukoja, missä mietitään, että mitä nyt puhutaan seuraavaksi tai muuta, ja sen jälkeen vielä leikata sitten silleen, että vaihdellaan kameroita 20 sekunnin, sanotaan 10-30 sekunnin välein vähän riippuen, että kuka puhuu ja tällaista, että kyllä mä sanoisin, että se on kyllä niin kuin moninkertainen 2-4 kertaa enemmän aikaa vievä. Ja tietenkin se, että sit riippuen tuotannosta, niin mekin kuvataan kaikki 4K, jotta se kestää aikaa mahdollisimman hyvin, niin se vaatii myös tietokoneelta paljon enemmän tehoa ja se vie renderiajat on pidempiä, export-ajat on pidempiä, että joku 45 minuutin jakso voi viedä 15 gigaa lopullinen tiedosto ja sitten kun se pitää upata YouTubeen, niin siihen pitää varata omaa aikaa, että myös ehkä tollainen, mitä ei välttämättä tajua suoraan ajatella, on se, että se tuotannon kasvattaminen vie myös aikaresurssia sitten näiden niin kuin siirtoaikojen ja renderien ja eksporttien ja niin kuin jakelun puolesta. Että se ei ole pelkästään tavallaan se, että nyt kuvataan isommalla kalustolla. Joo. Omien podcastien osalta voi antaa semmoisia konkreettisia aikamääriä, jos kuvitellaan vaikka, että no ihan pelkkä semmoinen asiantuntijahaastattelujakso, jonka kesto on vaikka 45 pinsa, niin ehkä valmistelen kysymyksiä ja muita suunnilleen vaikka ehkä 1-2 tuntia. Sitten tunnin verran menee ehkä siihen nauhoitteluun, varttitunti siihen, että laitan vehkeet päälle ja 45 minsaa nauhoituksiin ja sitten nykyään sitä ääntäkin teen. Sanotaanko, että noin tunnissa yleensä pääsen siihen hyvinkin. Että riippuen tietenkin vähän jaksosta, että kuinka paljon sitä editoi, mutta että alkuun vaan se perus jingle, loppu jingle, ja pahimmat pisimmät tauot, vedenjuomiset, yskäiset otetaan pois. Kyllä. Niin puhutaan tavallaan, sanotaanko vaikka puolesta työpäivästä siinä, että pääsisi periaatteessa 0-100 sen yhden podcast-jakson osalta, niin pelkästään äänen. Niin sehän on sitten jännä, että se yrityksen perusmaailmassa, niin se saattaisi olla semmoinen niin kuin aika mahdollinen jopa tehdä, saada osaksi sitä normaalia prosessia. Sanotaanko tämmöinen puoli päivää joltakin yhdeltä ihmiseltä, joka sitä koordinointia tekee, jos mennään tämmöinen hyvin minimisetillä. Sitten olen huomannut video, niin kuin sanoit,
niin 2-4x, ja varsinkin itsellä sitten, kun on nyt ottanut tämän videon mukaan ja luon niitä prosesseja, niin sitten menee aikaa paljon myös siihen, että otan selvää sitten sitä, että mikä olisi vaikka paras tapa synkata sitä ääntä ja kuvaa, pystynkö nudgettamaan tätä klippiä jotenkin järkevästi ja miten ylipäätään kannattaa synkata. Niin se on yllättävän suuri hyppy sitten siihen videoon. Ja mehän ollaan tehty markkinointiperunassa tämmöistä niin kuin, sanotaanko perunalaatuista videota tähän asti. Siinä mielessä ollaan otettu Zoomin 360p se klippi, kun sen laittaa sitten 1920 Full HD:ksi, niin sehän näyttää siltä, niin kuin se olisi jostakin VHS-laadusta otettu. Mutta se tavallaan se haittaa ja ei haittaa, koska se on monesti, mitä minä olen itsekin sitä katsonut muiden podcastia, minä laitan sen just sinne pöydälle, kun teen vaikka ruokaa tai muuta, ja välillä käyn vaan katsomaan sitä, että no siellä ne tyypit vielä istuu ja puhuu. Kyllä. Että sitä ei välttämättä yhtä intensiivisesti katsota kuin jotakin koko illan elokuvaa, että nyt minä haluan sen 4K:na minun seinään. Niin. Kyllä. Se video tosiaan vie yllättävän paljon. No ehkä vielä sitten siitä, minua kiinnostaa, että mä ei välttämättä yritykselle suoraan liity, koska he ehkä ulkoistaisivat jo tässä vaiheessa, mutta minua kiinnostaa tietenkin vanhana välinevänkkäjänä välineistä sitten siinä. Että jos mä kerron, että mitä minulla on tässä itsellä, mulla on tässä tosiaan on läppäri, siitä on läppärin kamerakuvat Zoomiin. Sulla on siellä kamera, otetaan siitä erillinen videonauru. Mulla on GoPro kuvaamassa tämmöistä niin kuin toista kameraa itselläni, josta minä otan sen oman toisen kamerani. Periaatteessa voisin laittaa sitten ehkä tuohon vaikka vanhan kunnon järkkärin ja jonkun OBS:n kautta ajaa sitten samalla tänne koneelle siitä jotakin. Mutta sitten niissä järkkäreissä käsittääkseni tulee sitä ongelmaa, että no siinä on se akku loppuu, okei, minulla on semmoinen virtajohto, joka menee sen, se on tästä. Mutta se onkaan nyt 30-20 minuutin automaattikatkaisu monesti näissä järkkäreissä tulee siinä. Niin tämä on tämmöinen minun niin kuin, nyrkkipajatyyppinen setup, jossa on paljon asioita, jotka eivät välttämättä ole kauhean hyvin optimoituja keskenään. Niin miltä näyttää sitten ammattilaisen tekemänä tämmöinen niin kuin setup siitä, että miten se saadaan se kamera, mikä liittyy mihinkin, mihin ne tallennetaan, niin kertoisitko hiukan siitä? No meillä on oikeastaan vähän muutama ratkaisu, ja mä oon useamman tahon kanssa tehnyt niin kuin podcasteja ja eri paikoissa on vähän eri tavat toimia. Yleensä mä oon tehnyt aika paljon niin kuin asiakkaan tiloissa, ja sinne mä otan niin kuin oman kaluston mukaan, että multa löytyy Blackmagic Pocket, mikä on niin kuin videokamera, missä ei ole sit just sitä rajoitusta puolelle tunnille, vaan pystyy niin pitkään kuin kortti riittää, se tallentaa suoraan SSD-levylle, eli tavallaan periaatteessa voi puhua niin pitkään kuin juttua riittää. Ja sitten mulla on myös Panasonic GH5-järkkäri, missä myöskin, että kun se on videopainotteinen, niin siinä ei myöskään ole sitä rajoitusta. Ja mä oon huomannut ton ihan samaan, että se on tosi tärkeä, että on semmoinen kamera, missä se rajoitus ei tule siihen, koska muuten se on taas useampi juttu mietittävänä, ja mekin kun ollaan aloitettu meidän omaa podcastia, niin sielläkin on muutaman kerran huomannut sitten, että ei vitsi, että toi muuten lakkas tallentamasta niin kuin 10 minuuttia sitten, mutta meilläkin otetaan 3 kameralla se, niin sitten siellä on aina joku kamera, mikä on kuitenkin päällä. Ja me ollaan käytetty näitä Roden PodMic-mikkejä, ja tästä menee sitten ulkoiseen äänikorttiin, josta menee sitten tuohon tietokoneeseen. Mutta että sitten niin kuin välillä ollaan käytetty myös niin Rodecasteria, mikä on tosi kätevä, kun siihen saa suoraan kortille kaikki, ja sieltä löytyy kaikki limitterit ja muut, että jos äänen taso muuttuu, niin sitten se ei mene pilalle se ääni kuitenkaan. Ja sitten ollaan jossain tuotannossa käytetty myös tällaista Blackmagicin ATEM kuvamikseriä, missä sitten tavallaan kaikki kamerat menee suoraan sinne, jos haluaa reaaliajassa editoida kuvaa, niin sekin on sitten mahdollista, mutta vaatii totta kai sitten taas oman resurssin siihen lisäksi jonkun hallinnoimaan sitä. Joo. Minun uusin välinevänkkäys on tuossa ei näy nyt kamera, mutta hommasin Mixpre 6, joka on tämmöinen, en edes ole varma mikä se on, mutta jos mietit, podcastajan perustarinahan on se, että hommataan mikki ja hommataan tämä Shure SM7B, koska se on kaikissa podcasteissa. Ja sitten kun ollaan hommattu tämä mikki, joka on aivan mukava mikki, niin huomataan, että se vaatii ihan hulluna gainiä, että siitä saa mitään ulos.
Ja sitten aletaan katsoa, että hommataanko se joku Cloudlifteri väliin tai jotakin muuta. Katsotaan YouTube-videota, josta löytyy kaikkea muuta. Sitten hommasin joskus DBX 286 esiasteen tähän. Ja sen ongelma on sitten se, että niitä täytyy olla 1 per mikki. Niin sitten kun on vaikka 4 mikkiä ja sitten kaikkiin pitää hommata se oma esiaste, niin se aika kovasti nostaa sitä hintaa. Niin minä nyt siirryin sitten tuohon, että minä hommasin tuon MixPre 6, joka nyt hoitaa ikään kuin sen äänikortin ja sitten sen esiasteen roolia. Ja se on toiminut yllättävän hyvin, vie paljon vähemmän tilaa ja tosi hyvät nuo preampit siinä on, että ei tule mitään ylimääräistä noise floorin nostoa tai muuta. Niin tämä tämmöisenä vinkkinä, että jos joku miettii, että no Shure SM7B, minä haluan juuri sen, mutta mitä sen lisäksi, niin tuo MixPre on aivan hyvä siihen. Ja se 7B on siis tosi hyvä mikki. Mä oon itse äänittänyt monenlaisia spiikkejä ja laulujuttuja sillä, että sehän on semmoinen, että se antaa tosi paljon anteeksi tilaa, että vaikka ei olisi täysin ääni eristetty tai dempattu tilaa, niin sillä se pystyy äänittämään melkein missä vaan, mutta nimenomaan toiset, se tarvii sitten lisää gainiä jostain. Ja sitten esimerkiksi nämä, niin kuin just nämä Roden PodMicit, niin nämä on tosi niin kuin edulliset, mutta sitten myös se, että näistä löytyy itsestään jo se, että ei tarvitse erikseen mitään sinne väliin. No tässä ollaankin käyty jo sitä videopodcastin tekoprosessia läpi. Tiivistetään se vielä, miten minä kuvittelen suunnilleen se, että on se esituotanto tai ylipäätään mietitään, että kuka sinne tulee valmistaudutaan noin muuten. Jos mennään vaikka asiakkaan tiloihin, niin laitetaan sitten kamerat tiettyyn setappiin, jossa kuvataan erilaisia lähäriä tosta, ehkä joku yleiskuva, jotta voidaan sitten leikata niiden välillä. Sitten nauhoitellaan se jakso, tulee editti, sitten se julkaisu. Sitä julkaisemisesta ollaan vähän vähemmän puhuttu tänään ja minä oletan nyt, että no se nimenomaan ne videon hyödyt tulee siellä julkaisun ympärillä ja siinä vaikuttavuudessa. Niin ehkä se kysymyskin on sitten, että miten se video, kun meillä nyt on se, me ollaan päätetty, että meillä on se, niin miten se auttaa siinä podcastin jakelussa? No oleellisimpanahan tulee ehdottomasti se, että kun siitä voi leikata sitten niitä klippejä, eli pieniä semmoisia tavallaan teaser-pätkiä sosiaaliseen mediaan, TikTokiin, Instaan, Facebook Reelsiin, linkkariin, ihan minne vaan ja tavallaan pystyy semmoisia hyviä nostoja tuomaan siitä, että mistä tässä niin kuin on keskusteltu ja herättää sitä mielenkiintoa. Yksi semmoinen tavallaan, en tiedä onko se haaste suoranaisesti, mutta ehkä semmoinen, mitä en odottanut suoraan, on se, että kun sanotaan, että jos meillä vaikka meidän omalla podilla on yksi klippi on saanut niin kuin 100 000 katselua TikTokissa, mutta sitten se ei kuitenkaan ole tuonut siihen YouTube-videoon tai Spotifyhin kuunteluita. Eli tavallaan niissä klipeissä on kuitenkin myös se, että siellä on tärkeä, että siellä on sitten joku call to action lopussa, että mene katsoo jakso YouTubesta tai kuuntele Spotifysta tai jotain, että tavallaan, että se voi, jos miettii, että ihminen TikTokissa kuluttaa sitä, niin nykyään on tosi vaikea saada ihmisiä ohjattua toiselle alustalle. Ja siinäkin se korostuu sitten just se, mistä puhuttiin ihan alussa, että tavallaan siihen toistettavuuteen. Että sitten kun joku tietty body on tietyn näköinen ja se alkaa, siellä on samat tyypit ja se alkaa toistua sun feedissä ja sä näet sitä paljon, niin sitten kun sulla tulee tarpeeksi paljon näitä klippejä vastaan, niin sitten se voi herättää mielenkiintoa ja uteliaisuutta ja johtaa siihen, että ihminen menee katsomaan, että no, tästä jaksosta on tullut kyllä monta tuommoista mielenkiintoista klippiä, että ehkä mä menen nyt kuuntelemaan ton. Mutta sitten on just tärkeää miettiä, että mitkä ne on niitä klippejä, millä sitä jaksoa halutaan niin kuin markkinoida. Ja sitten myös tämmöinen, niin kuin, mitä niin kuin TikTokissakin puhutaan paljon, että aina pitää leikata tavallaan sen mielenkiintoisimman kohan ennen kuin se loppuu. Koska sitten jos se keskustelu lähtee kiihtymään ja sille hei, tämä on tosi mielenkiintoinen juttu, ja sitten se tavallaan keskustelu käydään loppuun, niin ei sillä ihmisillä ole mitään syytä mennä kuuntelemaan sitä jaksoa, vaan tavallaan, että jättää vähän auki sen silleen, että vitsi, mitähän tässä nyt tapahtuu, mitähän tuo nyt päättyy, mikä tuo vastaus tuohon juttuun. Että jättää semmoisen pienen mysteerin sinne, että ihmistä niin kuin kiinnostaa, että mitä tässä tapahtuu. Omia kokemuksia tästä, no, ehkä se suurin syy just, että miksi me aloitettiin tämä videopodin tekeminen, oli ehkä juuri tämä, että me saadaan se visuaalinen jakoklippi. Mehän jossakin vaiheessa tehtiin sillä lailla, että me otettiin pelkkä äänipodcasti aluksi, mutta sitten otettiin sen
kun laitettiin rekki pois, niin otettiin sitten erillinen semmoinen reelsikuvaus, jossa otettiinkin sitten pelkkä siitä reelsia varten ehkä se mehukkain kysymys vaikka uudestaan muutama kerta. Niin. Se tietyllä tapaa se toimi. Se oli niin kuin editillisesti tosi kiitollinen tapa tehdä se. Että sai vähän niin kuin molempien hyödyt. Sai sen helpon äänieditin, mutta sai myös ne jakelutavarat. Kyllä. Mutta se suurin syy sitten siihen, että no miksi me siirryttiin täyteen videoon, tai ollaan nyt siirtymässä tässä täyteen videoon, niin on ehkä YouTube ja YouTube-jakelualustana. Ja siltä kantaa erityisesti, että podcastien orgaaninen löydettävyys on todella huono. Kyllä. Ja että se vaatii sen, että itse sitä markkinoit ja jokainen vieras aina sitä markkinoi omille, niin se saattaa johonkin tiettyyn pisteeseen asti toimia. Mutta esimerkiksi vaikka me ollaan huomattu, sitten jos puhutaan ihan niin kuin absoluuttisessa määrissä, niin sitten jos kuvitellaan näin, että no minulla on vaikka, sanotaanko, että 20 semmoista ihmistä, jotka yleensä kiinnostuu asioista ja ne ovat valmiita ikään kuin. Jukalla on ihan hyvä setti ja mennäänpä katsomaan. Eli 20, laitetaan 20 tähän laariin. Ja sitten normo-ihmisellä on kanssa ne samat 20 tyyppiä, jotka kiinnostuu heidän tekemisistä. Niin kun nämä laitetaan yhteen, niin saadaan semmoinen per jakso, semmoinen, sanotaanko vaikka 500 henkilön semmoinen ydinjuttu, joka on se, että hei, tämä on ihan mukava, minäpäs katsoa, että mitä sille Teemulle nykyään kuuluu ja tällainen. Mutta sitten kun lähdetään sen ulkopuolelle ja tietenkin mitä isommaksi podcastiksi haluaa tulla, mitä enemmän potentiaalia siinä potentiaalisessa niin kuin kohderyhmässä on, niin sitten siinä vaaditaan jotakin muuta kuin pelkästään ne omat connectionit tai vieraan connectionit. Kyllä. Ja minä olen nyt huomaamassa sitä, että sinne vaaditaan se tietty ikään kuin suosittelualgoritmi. Kyllä. Ja se tulee sitten YouTuben kautta silloin, kun se onnistuu. Ja jaksot meilläkin vaihtelee hyvin paljon, että osassa ei ole paljon ollenkaan katselukertoja, osassa taas on hiukan enemmän. Ja vielä tämä keritään loppuun, että miten nämä shortsit ja sitten longformi liittyy yhteen. Niin YouTubehan on näitä ainoita kanavia, missä on edes teoreettinen mahdollisuus sille, että sinne shortsiin laitetaan se liittyvä video, joka saattaa olla sitten se koko pitkä video. Ja jos on tosi mielenkiintoinen shortsipätkä, joka on leikattu kaiken taitteen sääntöjen mukaan, että mennään myöhään sisään ja lähdetään aikaisin ulos, niin silloin se polku sinne longformiin on hiukan helpompi, mutta ei sitä siltikään ihan hirvittävästi tapahdu. YouTube-ilmiön on ehkä nyt se, mihin me vaikka markkinointiperunnassakin kaikista eniten laitetaan sitä munaa siihen laariin. Niin minkälaisia kokemuksia sinulla on niin kuin nimenomaan YouTubesta jakelualustana? No, mä koen, että YouTube on ehkä, no mä itse oon just ehkä sitä ikäluokkaa, että mä oon kasvanut MTVn mukana ja sitä kautta YouTube on tullut sitten MTVn poistumisen myötä sitten vähän niin kuin uudeksi vastaavaksi kanavaksi. Ja YouTubessa on just toi, mitä sanoit, että siellä pystyy kuitenkin linkkaamaan niitä shortteja niihin pitkiin videoihin ja sitten myös tavallaan se, että sit jos sä teet sinne paljon niin kuin sisältöä, niin yleensä sitten musta tuntuu, että ne niin kuin tilaajat on kuitenkin aika sitoutuneita siinä alustalla. Ja ehkä kokisin silleen, että YouTubessa tarvii sitä volyymia aika paljon, just koska siellä on niin paljon kilpailua, että siellä tulee kaikki genret vähän niin kuin sua vastaan. Jos vertaat Spotifyssa silleen, että okei, siellä on musiikki ja sitten siellä on podcastit. Mutta sitten kun YouTubessa siellä tulee kissavideot, siellä tulee uutiset, siellä tulee se sama musiikki, mikä Spotifyssa, sitten tulee podcastit, tulee shortit, eli kaiken maailman nämä just niin kuin viihteelliset jutut, mitä oikeastaan TikTokissakin on, niin siellä on tavallaan, se on toisaalta niin villilänsi, että sitten mä uskon myös siihen, että sitten siellä tarvii myös paljon sitä volyymiä ja tavallaan, en tiedä meneekö nyt minkä verran ohi tuosta kysymyksestä, mutta tavallaan, että ehkä myös niissä, kun videosta tehdään shortteja, niin siinä on myös se videopodcastin isoin juttu, että koska tavallaan sä oot kerran jo kuvannut sen, niin samalla vaivalla sä voit tehdä siitä 10 tai 15 klippiä siitä yhdestä jaksosta, sen sijaan, että sä erikseen kuvaisit niin kuin 10 klippiä sun someen.
Että tavallaan siinä on ehkä se, että siitä yhdestä kuvaussessiosta sanotaan, että se on se 45 minuuttia, niin siitä saa ehkä eniten irti suhteessa siihen käytettyyn aikaan. Mutta mä nyt ehkä joudun kysyä vielä uudestaan tarkennusta, että mikä oli se alkuperäinen kysymys. Se oli juuri tämä, oltiin asian ytimessä YouTube-jakelualusta, nyt aivan siihen tuli. No sitten jälleen kerran omia kokemuksia siitä, että kun me siirryttiin, kun sanon minä, niin kun sanon me, niin se tarkoitan minä. Eli kun siirryttiin, hyväksyttiin se tosiasia siitä, että podcast ei itseään jakele, vaan sen eteen täytyy tehdä töitä. Ja siirryttiin sitten, kuultiin joka paikasta sitä, että reelsit, lyhyt formaattinen video on se the juttu. Kyllä. Niin alettiin tehdä sitä. Ja kuvattiin aluksi tosiaan sellaisia niin kuin feikattuja podcast-haastattelut, jossa kysyin kysymyksen ja sitten vieras pelkästään videolla vastasi lyhyesti siihen ja otettiin muutama kerta uudestaan. Niin ihan valtaisaa suoranaista niin kuin orgaanista menestystä ne ei saavuttaneet. Ja siihen varmasti monta syytä, että tunnettuus, brändin tunnettuus, uusi tili, mitä siihen vaikuttaakaan, tietty sisällön nicheys. Mutta sitten kun on tehnyt muuten niitä lyhytvideoita, niin siellä kyllä YouTuben noista kaikista hyvistä statistikoista näkee niin kuin sitä todellisuutta siinä, että minkälainen se videon pitäisi olla. Kyllä. Ja kun aina puhutaan sitä huukista siihen alkuun ja kaikista näistä muista kikoista, mitä sen periaatteessa täytyy laittaa. Kyllä. Tai voi laittaa, jos haluaa pärjätä. Niin minä olen huomannut, yksi minun suurimmista löydöistä on se, että useimmiten pelkästään podcastista otettu pätkä ei aivan niin hyvin performoi kuin sitten ihan shortsiformaattiin käsikirjoitettu, leikattu ja kuvattu asia, joka vaikka käsittelisikin hiukan samanlaisia aiheita. Kyllä. Eli että se, minä kuvittelen näin, että podcast, no miten minä sen sanoisin, että ihan semmoisesta useimmista perushyvistä podcasteista, niin ei välttämättä aina saa niin hot-takeä ulos sieltä, että se lähtisi leviämään kulovalkean tavoin. Että en sillä lailla halua ihmiselle antaa semmoista kuvaa, niin. että jos teet sen videopodcastin, niin sitten se on aina 1,2 miljoonaa per TikTok. Niin, kyllä. Nyt minä itsekin unohdan se, että mitä minä olen sanomassa. Mutta ehkä se, että Pokemonin kehitysasteet, niin meillä oli jossakin vaiheessa se, että otettiin se erillinen video TikTok-nauhoituksen jälkeen. Siitä seuraava podcastin kehitysaste on se, että ne ottaa sen koko jutun videolle ja pätkii siitä useamman. Kyllä. No sitten minä luulen, että se kaikista kovin Pokemon on vielä sitten jotakin muuta näiden lisäksi, että kuvataan joku tietty formaatti, että kuvataan vielä erillinen shortsi, joka liittyy siihen. Ja case in point tästä vaikka yhden vieran kanssa, joka kävi täällä ihan meillä livenä täällä meidän toimistolla, niin kuvattiin tämmöinen aika perinteinen shortsi, jossa tehtiin mukaan semmoinen konsepti kehitettiin, että meillä on 2 kirjekuorta, tyhjää kirjekuorta, ja se shortsi menee jotenkin näin, että meillä on tänne kirjekuoreen kuule kirjoitettu se salaisuus, mikä tässä jaksossa käydään läpi ja tulee ilmi, että mitä täältä kirjekuoresta löytyy. Ja sitten sieltä löytyy yksi semmoinen aihepiirre, joka liittyy siihen jaksoon, ja sitten minä otin oman kirjekuoren, no katsotaan mitä täältä löytyy. Ja minä olin sinne perunasta leikannut pikku siivun. Ja sitten minä puraisin sitä sen shortsin loppuun. Eli klassista tämmöistä, että no mitä sieltä kirjekuoresta löytyy, okei, mikä tuossa tapahtuu, mikä siellä, onko se peruna, miksi se söi sen, söikö se oikeasti sen, katson uudestaan, että näen sen siinä lopussa, että onko siellä peruna vai mikä siellä oli siellä. Just näin. Niin sillä oli sitten marginaalisesti, tai siis sanotaanko näin, absoluuttisessa määrässä ei nyt ihan hirvittävästi enemmän katselukertoja verrattuna tavalliseen, mutta moninkertaisesti kuitenkin. Niin minä ikään kuin tulkitsen tätä koko hommaa sillä tavalla, että maailma ei ole minulle tai minun podcastilleni velkaa näyttökertoja tai katsomiskertoja. Hyvin sanottu. Ja minun pitää ne ansaita. Ja minä olen niin kuin juuri sitä vasta sisäistämässä tässä. Ja se on aika hankalakin
tematiikka mulle, että minä haluaisin ehkä enemmän sitä, että minä teen pelkästään ääneen. Kyllä. Ihan mukavaa asiantuntijahaastattelua ilman mitään hulluja gimmikkejä. Ei tarvitse jakaa $100,000 eikä ilmaista Lamborghini. Mutta sitten se todellisuus on jossakin näiden välissä. Niin miten sinun luovan ihmisen kreatiivin sielua, niin tämä ikään kuin tämä temppuilu tai tämä tematiikka, niin oletko jo hyväksynyt sen, vaikka kamppailetko sitä vastaamaan, oletko löytänyt jonkun muun keinon? No kyllä mäkin koen, että mä oon tehnyt kyllä paljon niin kuin prosessia itteni kanssa sen suhteen ja että tavallaan hyväksyy sen, että ei maailma eikä se yleisö ole sulle mitään velkaa, että tavallaan sun velvollisuus on toimittaa niin kuin, mahdollisimman hyvää kontenttia ja tavallaan tuoda sitä arvoa. Ja toi on myös ehkä semmoinen, millä me ollaan yritetty esimerkiksi just siinä meidän omassa podissa ja mitä mä ohjeistan sitten meidän omia podcast-asiakkaita esimerkiksi, niin siinä just tavallaan, että aina pitää tuoda asiakkaalle jotain arvoa tai katsojalle arvoa. Et juuri mitä puhuttiin aikaisemmin siitä, että kun sä kilpailet kaikkien maailman isoimpien tekijöiden kanssa, jos miettii, että Mr. Beastillä on joku 100 miljoonaa tilaajaa, niin tavallaan siinä pitää olla joku syy, että miksi se ei kattoisi. Että jos ihminen, joka katsoo YouTubea, tietää, että siellä on hyvä video, niin se on aina tosi korkea kynnys silleen, entäs mä nyt katson tuon Meininkipajan podcast. Ja varsinkin siis, kun miettii, että siinä, että okei, tämä kestää tunnin tämä jakso. Mr. Beastin video kestää 4 minuuttia. Niin siinä on ehkä myös semmoinen, mitä mä koen, että vaikka mäkin tykkään upottaa monta aihetta, niin kuin tässä meilläkin on ollut useampi aihe liittyen tämän saman aiheen sisällä, mutta tavallaan, että siinä aina myös mitä pitempi se jakso on, niin sitä enemmän se nostaa kynnystä kuunnella sitä, koska ihmiset haluaa kuitenkin usein kuunnella sen jakson kokonaan. Niin sitten ne miettii, no mä en nyt kerkeä, mulla on 20 minsaa aikaa, niin mä nyt kuuntelen se sitten joku kerta, kun mulla on aikaa. Että tavallaan, että se on ehkä myös niin kuin mitä unohtui mainita tuossa, että se on tärkeää huomioida, että mikä se on se aika, mitä niin kuin se kestää ja ihmiset jaksaa kuunnella sitä, että onko mieluummin fiksumpi tehdä 20 minuutin jaksoja, missä käydään vaikka siitä yhdestä aiheesta monta aihetta, niin kuin yksi osa-alue läpi ja sitten toinen, varsinkin jos se on niin kuin, että siinä on ne samat tyypit aina, niin silloinhan siinä voi tehdä noin, mutta sitten taas vieraan kanssa, niin siinä kannattaa olla useampi aihe, mutta sitten se taas vaatii enemmän, että esimerkiksi niitä klippejä pitää tehdä enemmän, jotta ne kaikki aiheet käsitellään ja herätetään se mielenkiinto, että hei, siinä on puhuttu tosta ja tosta ja tosta ja näin. Ja vielä semmoinen, mihin me ollaan haluttu panostaa meidän omassa podissa, mitä kaikki ei tee, on myös se, että siellä on ne timestampit, että missä vaiheessa mistäkin puhutaan. Koska mä huomaan, että jos mä katson vaikka isoja jenkkipodeja YouTubesta, niin mua häiritsee tosi paljon, jos se jakso kestää tunnin ja missään ei mainita, että missä vaiheessa puhutaan mistä. Sitten jos alussa on silleen, että ekat 5 minuuttia on silleen, että mua ei kiinnosta, mutta sitten thumbnailissa on silleen, että asia X ja Y, silleen, että mua kiinnostaa tuo aihe, mutta en mä aio kuunnella tätä tuntia putkeen ihan vaan, että jos siellä on jotain kiinnostavaa. Niin mun mielestä noin niin kuin timestampit on tosi tärkeä, koska sillä saadaan se, että jos se ihminen kuuntelee edes sieltä välistä sen 10 minuuttia, niin sä oot jo voittanut kuitenkin verrattuna siihen, että se siirtyy kokonaan pois. Ja tämä taas osataan sitten lisää sitä työmäärää siihen videoon, että se on ikään kuin semmoinen, mitä on sitten hyvin hankala hirvittävän paljon nopeuttaa. Okei, varmaan jotakin AI-työkaluja siihen tulee ja näin, ja YouTubekin kehittyy siihen. Ja vähän niin kuin oikeastaan näihin teemoihin liittyen, jos mietitään markkinointiperunan tulevaisuutta esimerkiksi, niin minä olen ajatellut näin, että kaikkien näiden oppien myötä, mitä olen tämän puolen vuoden aikana tässä saanut, niin minä olen siirtymässä siihen suuntaan nyt sitten, että kesän jälkeen, kun tulee kesätauko, niin siirrytään ehkä, sanotaanko joko kerran kuukaudessa tai joka toinen viikko, eli nyt on tullut joka viikko meidän jakso, niin harvennetaan hiukan sitä tahtia, mitä tehdään, ja tehdään videota, tehdään vieraan kanssa, mutta vielä niin sitten ehkä, että konseptoidaan jokainen video ikään kuin vielä erikseen. Että yksi aikaisempi jakso tehtiin tämmöinen markkinointibudjetti-battle, jossa otettiin erilaisia erikokoisia markkinointibudjetteja ja käytiin niitä läpi. Ja vähän niin kuin, sanotaanko tämmöistä podcastin paketointia.
ehkä sitten yhä enemmän, että no mikä olisi sellainen thumbnail, otsikko, tematiikka, joka sitten kiinnostaisi pelkästään sellaisenaan, niin ehkä enemmän siihen suuntaan. Ja toinen on sitten se, että mennään toiseen ääripäähän jollakin tasolla, että tehdään ehkä sitten enemmän semmoisia syvää luotaavia haastatteluita, jossa käydään läpi vaikka jonkun startup-founderin tarina tai jonkun yrityksen tarina siitä, että kun mentiin ei mistään kohti menestystä. Niin tämä perustuu siis semmoiseen ajatukseen, että siellä keskellä on jonkunlainen semmoinen niin kuin kuolemanlaakso. Kyllä. Niin kuin vähän kuvasitkin tuossa, että toisessa päässä on ne tosi napakat, mukaansa tempaavat, tuotetut, ideoidut, tarinallistetut, lyhyet videot, jotka suorastaan varastaa ja ottaa haltuunsa sen käyttäjän huomion. Ja toisessa päässä sitten taas on semmoiset tosi pitkät ikään kuin hengailu kautta uppoutumispodcastit, jotka saattaa olla sitten vaikka 1,5 tuntia, 2 tuntia pelkästään puhetta. Ja paljon on tietenkin sitten kiinni sitä juontajan ja vieraan, niin kuin, kuinka taitavia he ovat sitä juttua kehittämään ja näin. Mutta siinä keskellä on semmoinen aika vaikeakin alue, jossa ei olla ihan hirvittävän mukaansa tempaavia, eikä mennä ihan hirveän syvälle. Jep. Niin minä tässä nyt ehkä tiivistämään sitä niin kuin tämän vuoden 2024 podcast-tematiikkaa. Kyllä. Miten sinä tiivistäisit vuoden 2024 podcast-tematiikan? No mä oon kyllä ihan samaa mieltä, että mä uskon kyllä siihen, että aina on parempi mennä niin kuin ääripäähän kuin sen, että jää siihen kädenlämpöiseen keskelle. Että niin, kyllä mä niin kuin uskon, että jos tavallaan, tai ehkä vielä sitä kautta, että pitää miettiä, mikä se nimenomaan itsestä tuntuu parhaalta. Että jos ei ole semmoinen niin sanottu tarinankertoja ihminen, niin sitten sinne ei kannata jäädä niin kuin jaarittelemaan, vaikka haluaisi tehdä sitä, vaan kannattaa miettiä, mikä sun oma vahvuus on. Että jos sä oot semmoinen tekijä, että sä naputat tiukasti asiaa, niin sitten sun kannattaa tehdä sellaista, koska silloin se tuntuu luontevalta. Totta kai kaikki näitä voi oppia, mutta tavallaan se, että haluat sä maksaa ne oppirahat sitten siinä, että sä teet 50 jaksoa ennen kuin sä löydät sen oman jutun, vai haluat sä, että se löytyy puolessa välissä. Et totta kai se on aina pitkäkestoinen juttu ja on tärkeää nimenomaan seurata dataa ja että katsoo, että YouTubessa esimerkiksi voi nähdä, että missä vaiheessa ihmiset on lakannut katsomasta ja missä vaiheessa ne on, jos ne on kelannut jonkun kohdan tai muuta. Ja sitten niin kuin YouTubessa, jos tekee videon, niin esimerkiksi me huomattiin, että sillä on merkittävä vaikutus, että alkuun pistää just jonkun sneak peek-klipin ja sen jälkeen pistää intro ja sen jälkeen aloittaa sen verrattuna siihen, että se alkaa. Meilläkin esimerkiksi meidän intro oli ensin 10 sekkaa, me lyhennettiin se puoleen, koska tuntuu, että jos se alkaa 10 sekunnin introlla, niin ei niin kuin, ihminen kerkeä klikata pois. Nimenomaan niin silloin, kun tulee niitä uusia kuulijoita, uusia katsoja, niin sitten jos siinä on tavallaan joku semmoinen koukku, että hei, tässä oli mielenkiintoinen juttu, missähän vaiheessa tämä tulee, ja tarvittaessa sitten se voi sieltä timestampista käydä vielä katsomassa sille, että hei, tossa ne puhuu siitä. Niin sit se on ehkä semmoinen, että saadaan heti alusta se mielenkiinto napattuu. Niin, kultaisia neuvoja kaikille, jotka miettii, että no minkälainen podcast me voitaisiin laittaa. Minä nyt oletan, että tässä puhelussa molemmat ovat sitä mieltä, että no, video kuitenkin on sen vaivan arvoinen, vai uskallanko sanoa näin? Kyllä sanotaan, että jos sillä ei ole väliä niin kuin budjetti- ja aikaresurssin puolesta, niin silloin video on aina parempi. Mutta jälleen haluan muistuttaa myös siitä, että tärkeintä on se säännöllisyys. Että jos miettii, että sä parhaillaan saat vaikka tuplasti enemmän niitä äänijaksoja ja teillä ei suoranaisesti ole semmoista mitään visuaalista, mitä siinä haluaisi tuua tai voisi tuua, niin silloin se voi olla niin kuin parempi tehdä se 20 jaksoa sen 10 jakson. Tai niin kuin, silloin voi olla parempi, että tehdään 20 äänijaksoa siihen hintaan, millä saattaisi saada ehkä 10 videojaksoa tai totta kai riippuu ihan, mitä tehdään, mutta tavallaan, että silti musta on tärkeää kuitenkin, että vaikka tekisi sen äänijakson, niin silti niin kuin jotain markkinointimatskua pitää silti tehdä. Niin se on niin kuin tärkeä huomioida, mutta sitten myös se, että sit videossa tietysti kun siinä esiinnytään eri tavalla,
niin sit on myös tärkeää, että sit ne ihmiset myös haluaa esiintyä omilla kasvoillaan ja on niinku semmoisia energisiä esiintyjiä, koska siinä se sitten välit, jos se ihminen ei halua olla siinä tilanteessa, niin se myös näkyy ihan eri tavalla kuin pelkällä äänellä. Että sitten myös siinä pitää pistää vähän se niinku ekstra vaihe silmään, että se pysyy mielenkiintoisen näköisenä myös, koska se tuo myös sitten vastuuta sen lisäksi, että se mahdollistaa asioita. Ehdottomasti. Kysyn vielä kohta sen, että no mitä voi tehdä tänään, jos haluaa mennä kohti sitä videopodcastia pienen askeleen, mutta minä annan omaan pienen askeleen. Tuli tuossa mieleen se, että minulle tärkeää on ollut se, että nykyään pystyy tekstittämään helposti ja nopeasti suomenkielisiä videoita, ei se vaikka jonkun captions appin kautta. Niin se on yllättävänkin suuri osa sitä, että miksi minä olen jaksanut tehdä niitä nostoja sitten someen nimenomaan niistä videoista, koska ennen kun tein sen käsin jossakin Premiere Prossa sillä, että jouduin kirjoittamaan jokaisen sanan aluksi itse, niin se on ihan valtaisan. Tai se ikään kuin, että sitä ei voinut mitenkään nopeuttaa, ja jos haluaisin tehdä enemmän, niin minun piti tehdä täysimittaisesti saman verran lisää töitä. Niin, kyllä. Mutta nyt sitten jonkun captionsin kautta niin pystyy sitten tosi hyvin, yllättävän hyvin saamaan ne tekstitykset ja videot, jotka sitten taas TikTokissa, Instassa, YouTubessakin on yllättävän tärkeää, että siinä välähtelee ne suomenkieliset sanat. Niin se on minun pieni askeleeni. Eli ladatkaa captions tai joku vastaava ja maksakaa sitä, vaikka se, paljonkohan se maksaakaan vuosilisenssi, niin se maksaa kyllä itsensä takaisin. Se on minun pieni askeleeni. Niin mikä olisi sinun pieni askel, jonka ihmiset voisivat ottaa kohti videoyrityspodcastin aloittamista? No ennen kuin vastaan, niin haluan sanoa myös ton, että mä peukutan kans kyllä captionsia tosi paljon. Ja se, että kun tehdään niitä klippejä, niin se on tosi tärkeää, että siinä on se tekstitys. Koska iso osa ihmisistä katsoo vaikka ruokatauolla tai julkisissa niitä klippejä, ne ei välttämättä voi äänien kanssa niitä katsoa. Niin jos sieltä puuttuu tekstitykset, niin siitä menee hirveä määrä potentiaalia ohi. Mutta se, mikä on tavallaan se pieni askel, mitä voi tehdä, niin ainakin yksi semmoinen juttu on se, että alat tekemään jotain sisältöä. Se ei tarvitse olla se podcast, mutta se voi olla ihan semmoinen, että sä kerran viikossa julkaiset Instagramiin tai linkkariin jonkun video, missä sä vaikka kerrot silleen, että hei, ihan 10 sekkaa, hei, tällä viikolla mulla on ollut tämmöinen juttu, vähän niin kuin blogi, että osa ihmistä tai niin kuin tämmöinen joku postaus, mutta tavallaan, että kuvaat itseäsi kännykällä. Että tavallaan, että hei, mulla on ollut tänään tämmöinen viikko, tai mulla on ollut tämmöinen viikko, ja mä oon oppinut tämmöisiä asioita. Tai sitten, että sä voit kännykällä itse kuvata jonkun tommosia tavallaan, ehkä niitä vähän niin kuin sille short-tyylisesti, semmoinen joku lyhyt yksi vinkki. Hei, mä haluan antaa teille tänään tämmöisen vinkin tästä ja näin. Että tavallaan opettaa itseensä siihen kameraesiintymiseen, koska sitä ei opi mitenkään muuten kuin toistamalla. Ja vaikka se alkuun tuntuu tosi tyhmältä kuvata itteensä puhumassa jotain asioita, niin se huomaa, että jos sanotaan, että sä otat itsellesi tavoitteeksi kuvata joka päivä yhden videon, sun ei tarvitse julkaista sitä välttämättä minnekään. Aina parempi, jos julkaiset, mutta kuvaa vaikka seuraavan viikon ajan itsestäsi yksi video joka päivä ja sitten vertaa niitä, että se ensimmäinen video ja se viimeinen video. Niin sä väkisin kehityt jossain vaiheessa. Se on mun mielestä tosi inspiroivaa huomata, että vaikka mäkin olen esiintynyt kamera edessä tosi paljon, niin joka kerta huomaa, että nyt on taas oppinut niin kuin jotain ja se itsevarmuus tulee sieltä koko ajan enemmän. Ja että asettaa itseensä alttiiksi siihen, että osallistuu juttuihin. Tällä menee käymään jossain podcastissa tai sanoo enemmän asioille kyllä kuin ei. No niin, se on hyvä ensimmäinen askel. Joku haluaa Teemu Myöhäselle sanoa kyllä tai ainakin kuulla lisää, niin mihin kannattaa mennä, jos sinua haluaa seurata ja podcastit, instat, mainitse kaikki hyvät paikat. Joo, no siis mä oon itse Instagramissa aika aktiivinen, Teemu Myöhä nimellä löytyy Instagramista ja sitten Karma Media ja Meininkipaja löytyy myös sieltä. Löytyy myös YouTube molempiin. Ja meillä on myös Karma Median YouTube-kanavalle alkaa tulla myös niinku tutoriaaleja ja opetusvideoita liittyen median tuottamiseen ammattilaisille ja vähemmän kokeneille ihmisille, niin siellä mielelläni otan myös vastaan niinku kysymyksiä ja vinkkejä, että mistä aiheesta ihmiset haluaisi kuulla lisää. Siellä on myös video siitä, että miksi aloittaa oma podcast. No niin, linkkaamme näitä
jakson kuvaukseen. No vielä joku miettii, että no kyllä haluttaisiin podcasti aloittaa, että olisikohan tämä Karma Media hyvä kumppani meille, niin tekeekö Karma Media myös podcast-tuotantoa tai voisiko se tehdä sopivan tilaisuuden tulla? Kyllähän se tekee, ja videolla tai ilman. Ja autetaan myös konseptoinnissa, kyllä. Mahtavaa, juuri se mitä tarvitaan. No niin, minä kiitän Teemu Kiitos Myöhänen. paljon. Ja ei muuta kuin ensi jakso. Ensi jakso.